Vettä tulloo vähän. Vettä tulloo, mut ei oo lumia ennen. Lasit meni täytteen vettä, tuolla käveli. Ai niin, terve vuo. Terve vuo on lähdyksenä saan tämmösi vanhoja istusuojia, sain nää uusi ja joku valitti vai että se on aika huono penkki, aika huono. Tässä on entinen. Massikassa huono penkki kuulemani. 30 vuotta on tää ollut tässä. Tämmönen risu on. Tätä sivuos. Jos et penkkipä uutta, niin vaikka suoja uusi. Niin sitä penkkiä en laittanut tuohon on, niin minä nyt tuon suojan laitan. Niin vähän ja vähän ajaut on, niin. Otin pois tuota. Otin pois tuota yllätä nykäisissä. Tämmöstä tiedä on. Tuossa on tullut kiskot. Kiskot on jo tuossa. Ja tämä on siis alkuperäinen penkki. Tässä sijaitan tätä. Onko miten iso kuski on. Tässä pyöreetän. Kiinni ja alaspäin. Tästä on mennyt sisäpuolelta iskarun mennyt sököön, niin se vähän tulee herkkä on nyt tuossa. Tähän on laitettu uudet hitsattu tänne nuo. Tää on purettu tää penkki joskus, mie purin sen. Ja uudet laiton tuohon nuo. Kiskot hitsasin tuohon. Tänne hitsin tuonne kiskon uudet. Siinä on laakeri laito sitten tuonne. Hojettahan nuo. Se oli ennen yhtään joustanut. Tuossa näkyy jälkeen, näkyy tuossa. Tuossa näkyy, miten reveny on. Kummatti puolet. Laitan laakerit sinne uudet. Niin uudet laakerit laitoin. Voi tähän tuolla moottoripyörä rasvalla nuo. Moottoripyörä ketjurasvua. Vaseliini niin joka paikkaa sua. Voi että nuo kiskot tuossa. Kestää pidempään vähän. Jokos mitä tää rumsukin. Tää se mennä jummin tämä. Tää nappi mennä jummin aina joskus. Ja voi että tää nuo kiskotti tuolta sun. No niin. Tuossa on tuo osoitin mittari. Piikki on tuossa tuommoinen. Tuossa tämä. Missä minä näytän. Siitä nostetaan ylös aina tuota. No niin. Hän on tullut sitä ylös tällä, jos ei lähde menemään. Näitä. Miepä ruppeen laittelemaan tuota entistä kuin uutta. Mie ottaisin tämän laittaa tähän. Tämä on auton vanhoja juttuja, uusi ihan nämä. Kuulemma, mie saan laihduksia nämä. Panteri.
Nää on sitä 70 lukkuu, 80 lukkuu. Ne ruppee kahtomaan tää käypi tuohon varmasti. Kato, tää valmista työtä. Tuo varasin puukot, että mii puukotan tätä. Reikiä pitää tehdä vähän tuohon vielä. Kato, tää valmis työ. Tehdään sille. Tuohon vähän jäi. Iso väli tuohon vähän jäi. Pääsi jotain hakkoa. Ei ole lunta, niin jos on, ei pysty koettelemaan. Ja talvet ei ole tiettäkään. Eihän tätä ennen. Viime yönä sato aika rankasti. Tämmöistä keliä. Joo. Kato, tää valmis työ. Tässä on vähän tuonne kirjoilemaan lähdössä. No niin. Jatketta. Kato, mitä tuli loppusillaus tästä. Tämmönen tuli nyt. Valo piti laittaa, kun ei nähnyt tuossa. Pilovako tää valo vai? Pilovahan se. Tämmönen tuli tästä. Puukolla leikkasin tuon takkoa tuota ja tiedätkö mitä hahloon tänne sain tämän. Tänne hahloon. Tänne taakse. Tuonne sai hyvin. Ja liikkuu nyt. Eihän tää oo ollu. Tuossa on vähän väljyttä, mutta ei se nyt niin. Kunhan kestää sillä. Kunhan kestää. Eihän tää ollu 30 vuotta tämmönen. Tämä mä siisti tää penkki jo. Eka kertaa on näin siisti penkki. Joo, tuolta on laitettu. Kuminaa on alas väkin kiinni vaan. Ei tarvinnut laittaa lankoa. Tässä on tämä lanka nyt. Tähän tää lanka jää käyttämättä. Nyt noin hakaset näkyy oli siellä. Nähän tuohon. Hakaset oli tuota. Niin niihin sai kiinni tuonne ja tuohon rautaan tuonne. Tuolla on se rauta. Sinne sai kiinni. Mitäs tää kestää? Jos ei kestä, niin täällä on nyt näin. Me pihillä vähän vielä, niin että joku löysällä on sillä, niin ei putto pois. Ei putto pois. Tämmöstä. Kiitoksia vaan lahjoittajille. Kyllä sillä on vähän huono tope istusuojaan. Saa laita uusi. Mihin nyt laito sen? Joo, tuossa on tuo. Tuossa on tuo pakkas pehmukin osin. Hän tuu tuolla olla. Kissat pitäisi jo nukkumassa, ovet on auki kesällä. Kesällä ainakin nukkut sinne. Tämmöstä. Tämmöstä tänä päivänä. Käydään koittamassa vielä. Onko tää paikalla? Onhan tämä. Eikä. Jovet on tuota rasvattu, niin ei nätise yhtään. Olis vaikka enemmän. Aika tiukolla tää kyllä on. Ei näkään pohjo. No niin. Tämmönen. Pelas. Eikä lähtenyt pois. No niin. Pannaan ovet kiinni. Joo, tämmöstä tuossa. Pipataan laittaa kiinni. Tuo jää ylimääräisesti. Tuija mökki. Ja tuo vanna roskiksi. Sillä ei tii mitään.
tämä alkuperäinen, minkä traktori ostin. Kyllä se 30 vuotta ja mennä rikki kullu. Nyt tarvittaa traktori akku lattaaksi. Ei ole monen kuukautta ollut. Pidetään muutama tunti tuossa. Katsotaan miten. Varasin tuohon jalaa, jotta jalan varas, jotta mä ruppen tuota koko jutun laitan, mut en laitakaan. Tuli vierä johto. Tuli väärä. Russa on tuo. Tiedän milloin tässä yläni. Talvit jo milloin tullut. Tuossa on tuo russa, vaikka sininen teippi tuossa. Se on russa. Mutta on uusittu tuo johto tuohon. Kyllä meillä on valinteja. Morjens! Kiekassa on rikki. No niin, tässä nähdään, että onpas mittari näyttää vaikka mitä. Tää on semmoinen laturi, että ei oo purkanut, mitään tuo. Tähän lähtee jo heti monemmin jo. Ei tää akku puraa yhtään. Auto akku on. Lähtee nopeasti menemään tuonne alaspäin. Joo. Sain varoilla olla sen. No niin, tuo on nyt hyvä. Olis ainakin siirtymän näköinen. On. Siis tämän näkön ainakin tuolla, kun ihekki silmään käypi sitten. Joo, siinä on. Ei oo vuotanut yhtään nämä. Ei oo. Ei oo vuotanut. Kyllä tuo heinä hyvä on. Akun navat pitäisi kahtua joskus, mutta en ole malttanut. Kyllä se akku olisi vuva, ei niin kestäne nuo navat. Joo. Kesällä pitää tehdä se homma. Joo, no niin. Otetta pois, ei oteta pois lamppua, lähtee myssyyn. No niin, tämmöistä tänä päivänä. Tuli uusi istusuoja. Istu uusi tuli. No niin, palataan tämmöiseen syksyyn. Katsotaan vielä tähän nesteen lopussa. Tässä on tämmöinen mittari. Tämmöisellä minä olen kahtanut tähän. Eipä tarkennut yhteen. Tämmöisellä on kahdattu nesteen tudana. Yksi korkki on vielä kiinni. Tämmös tonkku auki. Tämä on tässä vaihto oikeastaan. On me tarkastana annettu sinne on ainakin joskus. Ei mennä täyttää. Tämä pitää mennä täyttää. Se muiden. Enkö nyt täyttää? Miten se me täyttää? Hyvä väristään tuonnekin on. Ei tämä täyttää. Ei se mene ihan. Roskaa sinne joku.
Mikähän tuo roskan tuonne ajoo? Ei tää nyt onnistu tää. On räkki hapannut jo topulki. Sopiko se ilmoa tuolta nyt? Oi vittu, pallo sopi ilmoa. Pallo sopi ilmoa, niin se sitten onnistuu. Niin se sopi ilmoa, mun pitää kahtua tuo ensin tuohon. Kehän mun ei tuu kumikestä Kiinan kumita. Entinen kumi kesti 50 vuotta, nykyinen ei kestä. No niin, jatketta. Nyt meitään täytteen tämän. Kaksi kättä piti olla. Tuossa on tuo mittari, pitää suoraan olla. Hatupassi tuolla yllällä näkyy, tuo punainen viisa. Paljon se näyttää? 37. Se on tuo yli punainen, mikä on. Kolme seitsemän. Yllä on vatupassi tuo. Joo, ei oo pelekkoa vielä. 37 kestää pakkasta. Eipä nyt vuoro oo tässä. Ei oo pakkasi luvassa. Oh, nee.